otetaan yhtä kankeasti kuin viime kerralla. Mä muistan miten hyvin se meni, ainakin varmaan... Se meni niin hyvin se alkuhomma viime kerralla, että... Mihin me ollaan Tuukka menossa? Ai mitä? Mihin me ollaan menossa? Pohjoiseen. Pohjoiseen? Pohjoiseen. Sieviin. Kenkä? Ei kun vaihdelaatikko. Aloitetaan niin yhtä vahvasti. Nyt ollaan menossa Sieviin, mut kiermotivelle Rikua moikkaamaan. Ei mennäkään kenkäkauppaan. Ei mennä kenkäkauppaan. Kengät kyllä tarttis, mutta... Joo. Hyvä. Mennään sinne ja katsotaan hiukan, jos ehittäis siinä avaamaan toi meidän vaihdelaatikko ja katsomaan, että mitä se on syönyt ja kuinka se on kulunut tuossa talven aikana. Ja talven aikana... Täällä on niin jumalauta paljon lunta, että ei tää kato perkele katoa mikä kesää yhdistää mitä, kun tuolla on jontikat koirmurit lavat viime kaudella, eli kesällä, että kuinka se laatikko on kestänyt ton meidän käytön. Kyllähän siellä olikohan brittipojat kommentoikin meidän pätkää vähän, että sitä laatikkoa ilmeisesti voi noinkin väkivaltaisesti käyttää. Niin ihan mielenkiinnolla odotan, että mitä se on syönyt. Mitään ongelmia laatikon kanssa ei ole ollut eikä mitään, ei ole tuutanut varattua eikä mitään muutakaan. Et katsotaan. Luultavasti ei tarvitse muuta kuin kytkentäpaloja ehkä hiukan vaihtaa sinne, niin toimii taas ensi kaudella sitten laatikko moitteetta, että pidetään se vaihdelaatikko meidän yhtenä luotettavimpina osina koko autossa. Että toki tarkoitus olisi nyt niin, että koko auto olisi luotettava, että sillä saisi vaan oikeasti ajaa ensi kesänä. Koska kuitenkin oli niin paljon lastentautia viime kaudella, että oli varorajat pätki ja kyllä mä luulen, että jatketaan sitten lötinää paikan päällä, että meillä semmonen tunnin verran on ajomatkaa vielä. Moottorikilkka! Tommonen pitäisi olla! Vaihdetaanko lajia? Ei vaihdeta lajia. Ajetaan riftingiä. Rallycrossia. Jokkista. Ei vaan. Rakennetaan toi vaan. Mitä me tehdään? Ajetaan saatanan kovaa ylinopeutta. No halkastaan nyt ensin. Meillä on Sinetöijän laatikot, täällä on tämmönen pirun komia GM-logo, joka on niinku... Se on peilikuvana meidän kaiken lisäksi tuolla, kun se aikanaan tuli kaiverrettua ite omin käytöisiin semmosen leimasisysteemiin niin ei tullut ajateltu, että se tulee peilikuvana tuonne, niin, mutta onpahan omalaatuinen, että sitä on vaikeampi kopioida. niin. Tuohon on niinku sillä lailla hyvä tuo sinetöinti näissä, että se on paitsi meitä varten, että me itse tiedetään, että sitä ei ole kukaan välissä räplännyt. Ja sitten jos tulee jotain ongelmia, niin että se on niinku meidän jäljiltä, niin me pystytään paremmin trackkaamaan, että mitä me itse ollaan ehkä tehty väärin. Mut sitten voisi ajatella myös niinkin päin, että jos jollain asiakkaalla on tämmönen laatikko, joka on sinetöity sun muuta ja ne haluaa myydä sitä eteenpäin, niin ne pystyy sanoa, että se on meidän jäljiltä. Niin. Että sitä ei kukaan muu välissä sorkkinut sitten. Lops, se sanoo. Tässä on meillä huohotuslähtö. Täällä on vakiona Bemarin laatikossa joko tuosa tai täällä on semmonen huohotus. Ja se siitä käytännössä ruikkii tänne laatikon päälle se öljy, sitten, kun se huohottaa ilmaa. Mutta että me on laitettu tänne tämmönen liitäntälähtö ja tässä olisi niinku ajatus semmonen, että letku jonnekin ylös konehuoneeseen tai johonkin. Ja siellä letkun päässä saisi olla säiliö ja se letku tulee niinku säiliön pohjoja. Jos se huohottaa jotain
öljyä ylös, niin se saa valua sitten takaisin sinne laatikkoon. Ja säiliö yläpäästä olla sitten niin kuin ilmauslähtö, huoltuslähtö, vaikka joku reikä ja vaikka letku vähän alaspäin. Niin se toimii enemmän niin kuin paisarina. Joo. Niin semmoinen on niin kuin se ajatus, että millä lailla tämä pitäisi kytkiä, liittää. Että ei ainoastaan joku letku ylöspäin, vaan joku semmoinen paisuntasäiliö niin kuin Joo. päähän. Meillä oli perälle ja vaihteistolle saman tyylinen ratkaisu, että Joo. Niin. hyvin toimi eikä ollut sotkenut joka paikkaan. Joo. No niin. Se on hyvä, että se on siltä osin pelittänyt. Joo. Niin on, siellä näköjään öljy sisässä. Ui. Jostain se tarttuu vähän kiinni. Noniin, siinäpä se. Eli täällä on niinku vitosen kytkyhampaat on tuolla kytkiakselissa, kun se on suora vitosvaihe, niin se on niinku sitten vitosen kun lyö päälle, niin veto menee suoraan läpi pääakselin kautta. Periaatteessa silloin ei ole myöskään mitään tehohäviöitä vaihteistossa. Et toisaalta jos ajattelisi, niin kun peränvälitys olisi tarpeeksi lyhyt, niin pystyisi ajaa myös vitosella paljon ja silloin olisi voimansiirtohäviöitä sillä lailla ajateltuna vähemmän. Mutta sitten taas, jos moottori kiertää tietty paljon, niin voihan kardaaniin syntyy häviöitä sitten, jos se kiertää kovin paljon. Mutta onko sä vitosta käyttänyt ikinä? Oon mä siirtymämatkoissa aina. No niin, joo, no sille se näyttääkin, ettei Pesämäellä pitkällä soidolla, niin siellä sitten kyytiä on niin paljon, että saa syöttää vitosen. Kyllä. Sehän on heikkous tässä vakiokuoressa. Täällä tämä laakerikooli saattaa ruveta löystymään. Joo. Tämä on tiukasti täällä. Ei liiku tämä kooli mihinkään, että saattaa ruveta löystyä. Ja, nyt on yhdenlaista ratkaisua on siihen ihan viime aikoina testattu, että koneistetaan tuo uusiksi tuo pesä ja laitetaan erilainen laakeri sinne. Joo. Mutta toinen vaihtoehto on sitten jossain vaiheessa, että se pitää vaihtaa tuo kuori, kun se menee liian löysäksi. Tehdäänkö tähän meidän laatikkoon nyt mitään vai toi oli ilmeisen piukka, niin... Joo, ei sen osalta tuonne puolelle meidän ei tarvitse koskea ollenkaan. Että täällä näyttää kaikki olevan ok, kytkypalat on hyvässä kunnossa ja muuta tuommoista, että ei tarvi niinku tänne kytkinkopan puolelle meidän ei tarvi koskea oikeastaan ollenkaan. Sitten no täällä meillä on sitten ne loput vaihteet. Tässä näkyy tämä vitosen kytkypalat on tässä kytkyrenkaassa. Tätä nyt on vähemmäis käytetty, niin siellä ei kulumaa näy. Sitten tässä on niinku ensiövälityksen ratas, eli se pyörii kytkin akselia vasten. Niin tämä voi olla tietty semmonen, joka kuluu hammaspinnat tästä, koska tämä pyörii paljon. Joo. Kun se kaikki voima menee tämän ratasparin läpi, paitsi kun ajetaan viitosella. Mutta tässä nyt kun katsotaan, niin tämä on aivan niinku, tämä on esimerkillisen hyvässä kunnossa, eli täällä ei näy niinku yhtään mitään jälkiä. Että driftingin käytössä useimmiten on jotain jälkeä, vähintäänkin nähtävissä, mutta tässä ei niinku mitään. Joo, että sen suhteen näyttää niinku nämä hammaspinnat, mitä tässä nyt nähdään. Eli täällä on sitten nelosen rataspari. Nelosta varmaan kuitenkin jonkun verran. Nelosta varmaan jonkun verran käyttänyt. Joo, mutta kyllä niinku nelonenkin on kyllä esimerkillisessä kunnossa. Täällä no äkkiseltään mitä näen tästä välistä, niin nelossa on ihan lievää kytkypalan kulumaa on tuolla, mutta ehkä meidän täytyy purkaa tätä enemmän, että voidaan
niin kuin paremmin katsoa, että mille kokonaisuus näyttää. Tässä on sitten tuo pääakselin mutteri. Me vetään se kiinni aina reilulla lukiteliimalla. Mutta siitä huolimatta ratassarja vähän elää, ajaa saatossa ja muuta, niin voi olla, että tätä joutuu ajoittain kiristelemään tätä mutteria. Mutta sen ei pitäisi pyöriä kuitenkaan auki, vaikka se olisikin kokeillessa, kiristäessä hieman löysällä, niin se ei kuitenkaan kyllä pitäisi auki pyöriä, että siellä on niin reilusti liimaa laitettu ja sillä pitää olla. Tähän kiinnittyy vaihekepin se varsi, tanko, tässä on no ensinnäkin tässä on nivellys tälle tangolle, eli se pääsee näin, liikkuu tuolla reiässä, mutta sitten se pyörittää tietty tätä tankoa myös sivuttain, niin tämä niin kuin nivellys kannattaa tutkia, että se pysyy hyväkuntoisena, että jos tulee kovin paljon välystä tähän varteen, niin se sitten vaihekeppiin tietty tuntuu semmosena huojumisena. Sitten toinen on se, että lisäksi tässä nivelessä itsessä on vielä tämmöinen tappilukitus, millä se lukitaan tuohon tankoon, niin tämä reikä voi ruveta tulee myös niin kuin väljäksi. Joo. Näitä kannattaa sitten aina aika ajoin vaihtaa, jos Pitää toivoa, ettei tuo tappi tipu matkan varrella. ei se tipu, se on tuolla sokalla lukittuna. Et tässä ei niinku tunnu sivuttain, ei oikeastaan minkäänlaista välystä. Tämä on edelleen hyvä kuntona, ei tarvitse tätä lähteä vaihtamaan. No, ne tuli se. Eli se mitä tätä kateillaan, niin on tietty, yksi on jälleen nämä kytkypalan kulumat. Tuolla on niinku ykkönen tuolla. Ja sitten on kakkosvaihe on tässä. Täällä on on aivan lievää kulumajälkiä on tuossa vetopuolella. Jarrupuoli, josta tällä puolella sillä ei ole mitään, eli ei ole liian kovasta vauhista, ei ole rykästy pienempää vaihto päälle. Ja sitten tuolla on kolmonen, ja kolmosa nähdään siellä on jo hieman reilumpaa. Joo. Et tuo on tää on nyt ollut sulla käytössä sen koko kauan, ja me tiedetään, että sä ajat suunnilleen samalla tavalla tulevankin kauan, niin tuo ei ole vielä niin pahasti kulunut, että sitä tarvitsisi ruveta vaihtaa. Okay. Eli tuo voisi mennä parikin kautta vielä. Joo. Mutta se riippuu sitten aina vähän siitä, että tuleeko muuttujia. Joo. Että miten nopea se kuluu. Mutta tuo ei ole tosiaan ei ole niin kulunut, että me lähdettäisiin sitä vaihtamaan nyt. Joo. Ja nelosvaihe oli täällä päässä ja nelossakin nähdään, että siellä nyt on lievää kulumisjälkiä. Tuokin ei ole vielä niin paha, että sitä tarvitsisi vaihtaa. Joo. Ja kytkyrenkaassa on sitten vastaavasti ne vastakkaiset pinnat. Kytkyrengas on hieman jopa lievemmin kulunut tuolla nelosella. Ja kolmonen voi olla ehkä hitusen lievemmin on tuo kytkyrengas kulunut. Yksi mahdollisuus on näissä tilanteissa semmoinen, ja varmaan nyt tehdäänkin se, pyöräytetään tämä kytkyrengas toisin päin, jolloin me saadaan taas tuonne vetopuolelle molemmille uudet kytkypinnat, koska jarrupuoli näissä vehkeissä harvemmin kuluu edes. Joo. Niin rattaat jää entiselleen, että kytkyrengas pyöräytetään, niin saadaan parempaa pintaa sinne. Nelosvitosta ei pystytä tällä välityssarjalla pyöräyttämään, koska täällä on erilainen tämä kytkypalapatterni, mitä näillä muilla, niin sitä ei voi swapata vaan ympäri. Mutta ihan hyvä kuntoinen on, että
koska ei niinku sen suhteen tarvitse tehdä mitään. Joo. Niin tämmönen niinku tarkistus, jos asiakas laittaa meille laatikon ja se on tämmöisessä kunnossa, niin ne on siellä parisajan paikkeilla pyörii tämmönen niinku tarkastus. Nyt sitten pestään osat ja sitten vielä tutkitaan tarkemmin nämä niin ratausosat, tutkitaan, että voiko siellä olla jotain hammasmurtumajälkiä. Tarvittaessa tehdään murtumatesti ja tai semmoinen särötesti ja haarukat tutkitaan vielä, että siirtäjäosat, että niissä ei näy mitään alkavia halkeamia tai muuta. Ja lyödään kasaan se. Semmonen on niinku semmonen perustesti. Niitä särötestejä ei tehdä niinku siihen samaan niinku velotukseen, mutta semmonen niinku visuaalinen tutkinta tehdään ja kasataan se. Että semmonen on tuo meidän perustarkistus näissä. Sitten loput, kaikki työt, summut, mitä joudutaan tekemään ekstraa, niin ne on sitten menee tuntivelotuksella päälle, plus osat. Mutta se on silleen loppupeleissä semmoinen nätti toimenpide asiakkaalle, että se käyttää täällä ja me katsotaan sitten meidän ammattitaidolla näihin liittyen niin nuo ongelmakohdat, mitä niissä voi olla ja sitten informoida asiakasta jatkotoimenpiteistä. Mutta kyllähän toi on niinku järkevää laittaa se laatikko tänne, kun sitten justiin niinku toi, että pystytään kääntämään noita kytkentärenkaita, niin voi turvallisin mielin sitten ja tietää muutenkin sen laatikon kunnon sisältä, ettei tarvitse jännittää, että jos vaikka oli jonkin sortin probleemaa menneellä kaudella, niin että porsiiko se laatikko tai mitä muuta tahansa, että toi on kuitenkin niin pieni raha siitä, että avataan laatikko, tsekataan, että se on kondikses, niin sitten kun se tulee täältä ja muutama satanen on mennyt rahaa, niin kyllä mä pidän sitä pienenä hintana siitä, että ei käy niin, että pesämällä vedetään iso kovaa entryä yhtäkkiä tuhtaakin 4 tai 5 varattua, niin kyllä siinä pelto pölisee niin, että pauke käy ja sitten puhutaan useiden tuhansien eurojen vahingosta. Että Niin, kyllä. Niin kyllä tämä on niinku ilman muuta kannattavaa ja se, että vaikka meilläkin oli niinku tosi rikkonainen kausi, tekniikkamurheita ei pystytty paljon ajamaan, mutta kulumaa silti kuitenkin on, niin kyllä ne kannattaa tsekata. Kyllä. Että Äläkääkä alkaako itse sooloilemaan. Joo, ei, kyllä se on hyvä ja sitten toinen on se, että jos olisi niin kuin jotain pahempaa kulumaa, että tämähän ei nyt kuitenkaan loppupeleissä, tämä ei ole paha ollenkaan, että tosiaan tällä menolla nyt ajaisi 2-3 kautta niin kuin yhteensä tällä tavalla, et nyt vielä 1-2 kautta ajaa periaatteessa eikä tarvitse osia vaihtaa. Joo. Niin jos se vaan edelleen pysyy tuo kuluminen samanlaisena, niin siitä ei niinku 2-3 vuoden aikajaksolle siitä ei niinku synny vielä sitten semmosia suurempia huoltokustannuksia kuitenkaan muuten kuin ne tarkistukset. Mutta ikinä ei tiedä miten olosuhteet muuttuu ja muuta semmoista, niin sen vuoksi on hyvä kuitenkin aina tarkistaa se vaihteiston kunto. Ja onhan tämä kriittinen komponentti niiden muiden komponenttien ohessa, että se pelittää. Ja useimmiten sitten tosiaan on se mahdollisuus, että siinä vältytään niitä kalliimmilta, isommilta remonteilta, että se katsotaan niin kuin ajoissa. Ja me ei niin kuin ruveta täällä niin kuin tyrkyttään, että nyt on niin kuin pakko laittaa vaikka niin kuin nämä osat nyt esimerkiksi, koska ne ei ole, meidän kokemuksella ne ei ole vielä liian kuluneita ja ne toimii. Ja pystytään niin kuin sanoa, että kyllä nyt, jos samanlaisena käyttö jatkuu, niin se menee helposti kauden vielä. Joo. Mutta me sitten sillä meidän kokemuksella ehdotetaan asiakkaalle, hieman niin kuin painotetaan, että tuo osa nyt kannattaisi vaihtaa, mutta se on sun itse päätettävissä, että vaihdetaanko se. No mitäs nyt sitten, kun meille tulee joku 7,5 heppaa, vetopito kasvaa ja sun muuta, niin menee vielä aivan pois tiehensä. Joo, ei sen pitäisi sillä lailla muuttua, että
Et se on loppupeleissä kuitenkin, se on niin paljon kiinni sitä käyttäjästä, että myös, että miten se kuluu, että sä niillä vähemmilläkin tehoilla olisit saanut sen survottua huonompaan kuntoon, että ei se ole siitä niin kiinni. Että voihan siinä tulla jotain muutosta ja näin, mutta että ei pitäisi mennä tai niinku olla mitään ongelmaa näillä osakunnoilla vielä. Kyllä pitäisi mennä pois tiehensä. Kyllä me niinku suositellaan, että niitä tarkisteltaisiin ja sitten se on niinku lisäksi meillekin semmoinen, miten mä sanoisin, se on semmoinen, se niinku opettaa meitäkin sitten, että pystytään seuraamaan sitä meidän valmistuksen laatua, tuotteen laatua ja jos jotain uusia juttuja tehdään tai muuta, niin nähdään, että miten ne on toiminut. Niin senkin vuoksi se on niinku meidän omalle tuotekehitykselle tärkeää ja sen takia se ei ole sen 200 tuo tarkistuksen hinta, että se ei niinku pitäisi suhteessa olla paha. Ei. Joka on... vuosi tehdään moottoriremontti kuitenkin. niin. Siinä parilla sadalla saa edes tiivistesarjaa, niin niinpä. On pikkuraha siitä kokonaisuudesta. Kyllä, näin on. Niin se on niinku, sen vuoksi me niinku annetaan se periaatteessa aika edullisesti, koska me halutaan itse myös seurata sitä omaa tuotteen laatua. Sen takia toivotaan, että niitä nyt kävisikin sitä tarkistuksilla. Sitten toinen tosiaan, mitä näistä katsotaan, on niinku hammaspinnat. Et miten hammaspinnat on kuluneet. Ja no täältä pystytään näkemään, että tuonne kakkoseen on niinku tullut tämmöistä pientä painaumanjälkiä tuonne aivan hampaan juureen, mikä on tämmöisillä todella karskeilla hammasprofiileilla, niin se on toisaalta se on hyvin normaali, että sinne rupiaa syntyy semmoista tänne toisen vastapyörän juureen semmoista painejälkeä. Joo. Samalla lailla myös kolmosvaihteessa nähdään, että sillä on tuommoista lievää rakkulaa tuolla. Mutta sitten nelossa ei näy mitään, eikä tuolla vitos kautta ensiövälitys. Et tämä on tosi hyvä kuntoinen. Ensimmäisenä tulee vastaan näillä näkymin se, että joutuu tuon kolmosen rattaan vaihtamaan, mutta siihen menee vielä hyvällä tuurilla se 2 vuotta. Joo. Varmaankin tuo öljy on myös toimiva. Tämä nyt oli ensimmäinen testi tälle Omegan valmistamalle öljylle. Me ollaan itse asiassa virallisesti Suomen maahantuoja jälleenmyyjä tälle Omegan öljylle, brittiläinen öljy. Tämä on tämmöinen Omega Super EP Gear Oil. Tässä on nyt ollut Protopartsin Jiri Autossa on ollut tämmöinen 75V140 öljy käytössä. Ja siinä on ollut käytännössä sama öljy koko kauden, eli siihen ei ole öljyä edes vaihdettu. Ja öljyn kunto oli tosi hyvän näköinen ja sen pystyisi oikeastaan laittaa edelleen sinne vaihteistoon käyttöön ja varmaan ehkä laitetaankin. Että ei sinne uutta välttämättä tarvitse laittaa, mutta kuin se mitä täydennetään sitten. Niin vaikuttaa hyvälle öljylle ja pystytään nyt sen perusteella sitten. Kyllä suosittelen tätä öljyä, että meidän kautta tätä löytyy sitten. Uusille katsojille Joona voisi laittaa tähän muutaman inkaaripätkän, missä näkyy erilaisia tilanteita. No esimerkiksi Kokkola on hyvä pätkä siitä, koska vaivaa melkoinen tehovaje ja siellä piti oikeasti kepittää. Niin joo. Ei jos olisi ollut vaikka vakio ZF tai mikä muu tahansa, ajamisesta ei olisi tullut sitäkään vähän ilman, että ei vaihteet olisi mennyt niin kuin elokuvissa, että ihan ajatuksenomaisesti vaihtaminen vaan saattaa näyttää raskaalta, mutta jotenkin se R154 kanssa tuli se päättäväinen liike, että ei jätä varmastikaan puolitiehen, että oikeasti tuuppaa sen vaihteen sinne kohilleen. Niin. Ja se on hyvä, niistä pitää käyttääkin. Ja sen perusteella mä olisin ehkä jopa ajatellut, että täällä ei olisi ollut tämänkään vertaa tätä kulumaa. Mutta siinä on ehkä kuitenkin ollut nyt sitten se, että vaikka sä ootkin hyvin vaihtanut, niin se rengas on pyörinyt niinku sutia periaatteessa siinä vaiheessa, kun sä oot vaihtanut. Eli niin vähän niin kuin veosta vaihtanut. Vois melkein ajatella, että tietyllä tavalla vähän niin kuin raakana vaihtanut. Vaikka saatatkin käyttää kytkintä tai käyttää vähän kaasua pois, mutta kun se pyörä kuitenkin vielä suttaa, niin se pikkusen sitten siinä vaiheessa saattaa
klikata nuo kytkypalan kulmat yhteen, niin se aiheuttaa sitten kuitenkin tuota kulumista. Ja vaihto on kuitenkin jossain nopeissa radoissa, niin se on nopea. Joo, Niin, vaikka ehdottomasti. tämä oli meidän varmin osa, niin se olisi siltikin ollut päivän selvää, että kyllä se laatikko kannattaa huoltaa. Ihan vaan justiin sen takia, ettei tule sitten se ensi kaudella siitä tuskaa, että tällä Kyllä. kaudella se toimi niin nätisti, että no mennään ensi kaudella samalla setillä ja sitten ensi kaudella siellä tapahtuu jotakin, mitä ei tiedä, niin Kyllä. sitten taas on se laatikon kanssa yhtäkkiä ongelma, niin näin me Niin. saadaan varmistettu, että meillä on ensi kaudella varma luota taas, niin ei ole mitään. Kyllä. Se, että justiin, jos ottaa vaikka 2 kauttakin vetää ränniin, niin sitä ei voi sitten taas niinku muistella taaksepäin, että jos jossain kisassa Joo. on tapahtunut jotakin, Niin, että kyllä. on tyyliin tullut kardaania mennyt hajalle tai kone kilikallonnut täydestä laulusta tai muuta vastaavaa ja annetaan vaan soittaa sillä laatikolla niin kauan, että ne vaihteet ei pysy edes kuminauhalla enää paikoillansa. niin, et kyllä se kannattaa huollattaa ilman On joo, muuta, joo. että sitten kun ollaan taas keväällä viivalla, niin ei tarvitse miettiä, että hitto, meneeköhän ne pykälät päälle. Että on varma siitä, että tämäkin osa-alue on kunnossa. Kyllä näin on. Ja se on helpompi sillä lailla analysoida sitten niitä tapahtumia. Niin. Ja me pystytään myös ohjeistamaan kuljettajaa sitten siinä vaihteiston käytössä, jos siellä mahdollisesti huomataan jotain. Ja pyydetään joskus jopa ihan inkaareja ja muuta tämmöistä, jo datalogeja ja tämmöistäkin, että me ollaan niin kuin siinä kuljettajan matkassa mukana sillä tavalla, että ei me siitä mitään veloteta, että mä niitä kahtelen läpi tai muuta. Että kyllä me niin kuin toivotaan, että ne mahdollisimman hyvin kestäisi ja toimisi. Niin se, vaikka mä nyt sanoinkin, että tuokaa niitä huoltoon, mutta toisaalta mä myös sitten taas toivon, että niitä nyt tulee myöskin mahdollisimman vähän rikkinäisenä tänne Niin, huoltoon. se. Että se on näin toisaalta meillä aina helpompi ja tää on semmonen kohtuu helppo toimenpide kuitenkin meille tehdä tämä vaihteiston tarkastus. Nyt me puhutaan koko ajan huollosta, mutta tämäkin on vaan periaatteessa tarkastus. Me ei tulla huoltaan tässä oikeastaan mitään. Me vaan laitetaan se kasaan samanlaisena. Pyöräytetään tuo yksi kytkyrengas, sekaataan kaikki muut osat, että ne on ok, mutta sitten lyön kasaan, eli se on ennemminkin vaan semmoinen tarkistus. Niin, se on nätti tuommoinen tarkastus meille sitten kuitenkin tehdä. On. Ja me saadaan se noin päivän aikana sitten tehtyä, niin se ei kauan meillä täällä viivy sen jälkeen, kun vaihteisto saa tänne vaan tulemaan. Suomen maalla liikkuu kyllä tosi inentisti meillä kaukokiidollakin tavaraa ja näin, että Joo. me saadaan kaukokiidolla se käytännössä melkein niin kuin, että se haetaan asiakkaan pihasta, kun se saa vaan sen teholavalle jotenkin laitettua, niin se menee aika nätisti ja ihan kohtuuhinnoillakin. Joo. Et ei tarvi lähteä kuljettelemaan sen kummemmin. Siinä menee kuitenkin aikaa aina ja kaukaa ja muuta. Niin, no joo. Polttoainekulut sun muuta. No jokaiselle saman verran. Niin, ne vaan tahtoo olla. Joo. Ja meillä piti nytkin tuoda 2 laatikkoa, mutta sattuneista syistä, kun se oli autossa vielä kiinni, niin se tulee todennäköisesti sillä kaukokiidolla sitten se toinen luota. Että sekin onnistuu, joko tuo itse tai sitten lähettää sen tänne. Kyllä. Joo, ei tarvitse olla niin kuin me joka kerta täällä hyvällä porukalla ja kameralla. Joo, ei. Teidän ei tarvitse tulla kuvaamaan, voitte rakentaa autoja. Niin on joo, ja mekin ehditään tekemään töitä. Niin, ei tää ole pelkkää tällaista sädekkää.